Synnyin tytöksi -näyttely syntyi Malalasta. Olimme syksyllä Nordic Business Forumissa ja maalasin sinne Malalan. Malalan, joka on ensi syksynä Nordic Business Forumissa pääpuhujana. Luin Malalan tarinan, syvennyin hänen elämäänsä ja löysin sieltä paljon myös peiliä omaan elämääni ja sitä vertaistuellista tarinaa, mitä olen kuullut paljon maailman naisilta ja tytöiltä. Meillä heräsi Pepin kanssa kysymys siitä, että mitä me voitaisiin tehdä maailman tyttöjen ja naisten eteen. Mitä työkaluja meillä olisi antaa? Siitä lähti ajatus, että ruvetaan rakentamaan vertaistuellista näyttelyä. Ihan lähdetään sinne ruohonjuuritasolle niin kuin naisten oikeuksista, ihmisoikeuksista, että mitä ne on. Alettiin miettimään maailmasta naisia, joilla on voimaantunut, joilla on tarina, joilla ne voi vertaistuellisesti voimaannuttaa muita naisia ja tyttöjä. Siksi tämän meidän projektin myötä meillä on mahdollisuus antaa vertaistukea oikeastaan koko maailmassa kaikille ihmisille, naisille ja tytöille sitä tarvitseville. Ja siksi teimme myös tämän virtuaaliseksi. Se on ilmainen virtuaalisesti koko maailmalla. Myös siinäkin tasa-arvoisesti saavuttaa kaiken. Että ei tarvitse olla kuin sen oma älylaite puhelin, millä sitten pääsee tähän galleriaan. Ja se suurin toive, että kun edes yksi tyttö tai nainen maailmassa saisi sanoja ja voimaantuisi ja saisi sitä toivoa niin kuin huomiseen, se kantaa jo elämässä pitkälle. Meidän ajatus on se, että jokainen maailman tyttö ja nainen voisi saada voimaantua tästä näyttelystä.